Joo, tänään on perjantai elokuun 22. päivä 1997 ja haastateltavana täällä Jazzpop-arkistossa on Petri Juutilainen. Tervetuloa. Kiitos. No niin, kerroppas Petri heti alkuun, että missä ja milloin olet syntynyt ja onko perheessä ollut musiikkitaustaa? No joo, mä oon syntynyt Tammisaaressa 28. huhtikuuta vuonna 1953 ja sieltä sitten edettiin niin, että isä työn perässä muutti ensin Vaasaan, sitten Pietarsaareen ja sitten Varkauteen, jossa minä aloitin musiikin opiskelun. Perheen musiikkitausta on sellainen, että isä lauloi kännissä kallavettä ja äiti puolestaan oli sitten kyllä hyvä laulaja, tai on edelleenkin. Ja. Isästä voidaan puhua imperfektissä jo tässä vaiheessa valitettavasti. Mm-hmm. Mutta suvussa on sitten kyllä niin kuin muutama sukupolvi taaksepäin aika paljonkin musiikki-ihmisiä kummaltakin puolelta. Eli isän puolelta isän äiti on Kasperin sukua Rantasalmelta, jossa on hyvin voimakas musiikkitausta. Siellä osattiin laulaa ja soittaa. Ja siellä oli myöskin vaskiperinnettä jo ammoisina aikoina. Rantasalmen suojeluskunnan soittokunnassa soitti isoisän serkut, tai isoäidin serkut. Ja näitä Kaspereitähän on sitten tullut Helsinkiin asti, eli Helsingin kaupunginorkesterin pitkäaikainen käyrätorven äänenjohtaja Antero Kasper on isän serkku. Joo. Ja hänen poikansa Jukka taas, joka on mun pikkuserkkuna, on mun hyvä ystäväni ja paljon musisoitukin yhdessä. Mm-hmm. Sitten taas äidin puolelta niin isoisä oli kansanpelimanni Toivo Mäkelä Nokialta ja hän oli kohtuullisen hyvä viulisti ja meillä on mun pikkuveljellä edelleenkin Topi Vaarin viulu. Mm-hmm. Pikkuveli aloitti viulunsoittajana ennen kuin siirtyi sitten taas myöhemmin Käyrätorveen. Nykyään on vain harrastaja, muusikko, mutta sitten taas meidän sisko Hanna Juutilainen on ammattihuilistina Tapiolla sinfonia tässä. Tämä näin meidän perheen. Joo, että on musiikkia paljon sitten kuitenkin. Paljon on ollut, vaikka ei perhe itse, me ei ole perheorkesterissa koskaan soitettu, ettei meillä niin pitkälle mennyt, koska isä ja äiti ei varsinaisesti soittanut mitään instrumentteja. Joo. Mentejä, mutta me lapset sitten ollaan kyllä muusikoita. Joo. No sä sanoit, että Varkaudessa sä aloitit niin tämän musisoinnin. Joo. No itse asiassa kai ensimmäiset kokeilut ja rämpöttelyt kitaralla alkoi Pietarsaaressa. Joo. Minkä ikäisenä? Mä olin siinä 10 vanha suurin piirtein silloin. Ehkä vanhempi, 11. Se saattoi olla, että juuri siinä jouluna, kun mä olin 11, niin mä sain ensimmäisen kitaran, sekundakitaran. Faija oli nuukamies. Se osti Landolan Pietarsaaressa, oli Landolan tehdas. Se osti mulle tehtaan myymälästä semmoisen kitaran, jossa oli pieni halkeama. Muuten ihan hyvä soitin. Ja sitten naapurin pojan kanssa rämpyteltiin. Silloin oli folk-aikakausi ja sitten soiteltiin folkkia. Korvakuulolta ja vähän soitomerkkejä ensin. Joo. Ja sitten kun muutettiin sieltä Varkauteen 66, niin se oli se kitaransoiton kiinnostus edennyt niin pitkälle, että mä sitten hankkiuduin musiikkiopistoon kitaransoitoon opiskelemaan ja soitin muutaman vuoden kitaraa sitten ja pääsinkin aika pitkälle klassisessa kitaransoitossa ja harkitsin vakavasti, että se olisi ollut mun pääinstrumentti. Silloin soiteltiin kavereiden kanssa, rämpöteltiin edelleen folkkia. Olitko sä saanut sitten jo paremman kitaran siinä vaiheessa vai? Joo, sitten siinä vaiheessa mä sain jo sitten vähän paremman klassisen kitaran. Vanhemmat osti sen. Vanhemmat osti, joo. No sitten seuraavassa vaiheessa jotenkin tutustuin koulussa sitten poikiin, luokkakavereihin ja koulukavereihin samanikäisiin veijereihin, jotka soitti jo silloin Varkauden mainekkaassa soittokunnassa, joka oli alkujaan Varkauden tehtaan soittokunta, mutta se muuttui sitten nimensä Varkauden soittokunnaksi.
sitä johti mun kitaransoiton opettajani isä, mun kitaransoiton opettaja oli Jarkko Parviainen ja Mikko Parviainen oli sitten vanha armeijan muusikko, sotilaskapellimestari, hyvä viulisti, soitti lähes kaikkia vaskisoittimia itse oikein hyvin. Niin hän sitten nämä kavereiden kanssa yhdessä sai mut houkuteltua kerran soittokunnan harjoitustiloihin ja katsomaan siellä kaapissa olevaa pasuunaa. Ja siellä oli kaapissa ihan ikivanha rämäpasuuna. Ja se sitten kaivettiin sieltä esiin ja puhallettiin pölyt pois ja sen jälkeen yritettiin soittaa pari ääntä. Ja niinhän siinä sitten kävi, että se pasuna jäi mulle ja tässä sitä ollaan sillä ensimmäisellä pasunalla, joka oli varmasti 50 vuotta vanha jo silloin, kun mä sen sain. Sillä oli ihan kauhea slaidi. Minkä ikä tai luisti? Mä olin 17. Joo. 17 silloin jo täyttänyt ja niin sitten sitä vaan ruvettiin siinä kokeilemaan. Se luisti ei toiminut yhtään. Sitten kaverit sanoi, että siinä pitäisi panna jotain rasvaa, kun ei kukaan oikein osannut edes neuvoa mitään. Ja elettiin jo melkein 60-70-luvun vaihdetta kuitenkin, mutta kuitenkin niveä pantiin ensiksi rasvaa ja ei se lähtenyt liikkeelle. Sitten joku keksi, että kyllä siihen jotain muuta täytyy panna. Sitten saatiin loppujen vähän parempaa rasvaa, mutta kyllä se aika hirvittävä laite oli, jos sitä nykypäivänä joutuisi soittaa semmoisella pasunalla, niin ei sitä tulisi kyllä mitään. Mutta sillä sitä ihme kyllä pari vuotta harjoiteltiin mun ensimmäisellä musiikkileirillä sitten vuonna 1971 Keuruulla, jossa tapasin sitten tulevan pasunasoito-opettajani Olavi Ankka Lampisen, joka sai mut sitten vakuutetuksi siitä, että pasuna on mun instrumentti. Ja niinpä mä sitten keväällä 72 tällä vanhalla romulla pyrin Sibelius Akatemiaan ja päästiin sitten Atso Almilan kanssa ainoina pasunisteina sinä vuonna sitten Ankan pasunaluokalle ja aha, tässä sitä ollaan. Joo, no sitten se jossain vaiheessa tietysti hommasit vähän paremman pasunan. No sitten joo, kun se selvisi, että mä pääsin Sibelius Akatemiaan, niin mä olin sitten sinä kesänä jo ollut vähän töissä ja sitten isoisän avustuksella ja sitten omista rahoista, niin sitten ensimmäinen oma pasuna on semmoinen Konnin 88 kvarttiventtiilillä 88H tyyppimerkinnältä, joka mulla edelleenkin on. Ja on erittäin hyvä instrumentti. Se oli ihan siis heti sitten oikein ammattityökalu, niin kuin se kannatti hankkiakin. Ja Ruotsista sen yksi lahtelainen pasunisti kollega, jonka nimeä nyt en tällä hetkellä muista, mulle hommas. Kyllä sen kaikki muistaa, kyllä se kaikki joskus voisi muistua mieleenkin. Joka tapauksessa niin se ostettiin Ruotsista. Se on, hän haki sen mulle Ruotsista ja sitten välitti sen niin kuin mulle, kun ei niitä oikein saanut. Vielä 70-luvulla? Ei, 70-luvun alussakaan ei oikein vielä saanut. Kyllähän niitä oli jo joitakuita, mutta että ei sillä lailla, että olisi päässyt valitsemaan. Että oikein hyvä. Oikein hyvän yksilön, koska ne on aina yksilöitä nuo instrumentit. Muistatko sen yhtään, mitä se maksoi silloin? Sehän taisi maksaa 2600. No se oli silloin paljon. No se on niin kuin 10 tonni nykyään tai 12 tonni. Joo. Sitä luokkaa. Joo. Kyllä se arvokas peli oli ja oli se suuri hetki, kun se käytiin yhden kaverin kanssa. Oli mun semmoinen rämpyttelykaveri Könösen Markku, joka on nykyään sisustusarkkitehti, oikein kuuluisa sisustusarkkitehti Helsingissä, niin hänen kanssaan Lahdesta käytiin hakemassa. Ja ensimmäisen kerran, kun me illalla mentiin töiden jälkeen ja sitten yöllä ajettiin pois, niin ensimmäisen kerran oikein tosissaan päästettiin palkeet pihalle juvan yhdellä pitkällä suoralla keskellä yötä. Pysäytettiin auto ja kaivettiin torvikotelosta ja ruvettiin säikyttelemään hirviä keskellä mettää. Muistan tällaisenkin hauskan yksityiskohdan. Se oli ihan hauska tapahtuma. Muutenkin musta on aina ollut vähän tämmöistä hullunpitaa, niin sitten aina tämmöisiä kaikkia tempauksia joskus tulee tehty. Se jäi mieleen sen pasunahankintareissusta. Sitten alkoi hirvittävä treenaaminen ja sitten akatemiaan syksyllä 72. Joo. Kuinka paljon sä silloin nuorempana treenasit, harjoittelit? No kyllä, ennen akatemiaa vaikka. Niin, ennen akatemiaa tarkoitan. Kyllä sitä paljon harjoiteltiin. Kyllä meillä oli ensimmäiset jazzbändikokeilut ja sitten ihan sillä rämätorvellakin. Kävi nimittäin niin, että mun jazzmusiikki kiinnostukseni alkoi
alkoi tuotannon, niin samoihin aikoihin, kun tuo kitaransoitto alkoi, eli että me kuunneltiin tietysti, nuorempana kuunneltiin paljon rockia. Joo. Beatles, Rolling Stones, Elvis 60-luvulla. Ne oli semmoisia kovia sanoja. Sitten tietysti folk-aikakaudella kuunneltiin sitäkin. Mm-hmm. Kotimaisia, ruotsalaisia, ja sitten mulle jäi tietysti noista Amerikan folk-artisteista tai sen perinteartisteista. Bob Dylan oli aika tärkeä, ja sitten englantilaista Donovan ja näiden musiikkia kuunneltiin ja heitä imitoitiin ja matkittiin. Mutta sitten jostain syystä mä oon itse kyllä tarkkaan muista ihan eksaktisti, että miten se kääntyi siinä jossain vaiheessa tuonne jatsin puolelle. Varmaan samoihin aikoihin sitten, kun rupesi toi torvensoitto kiinnostaa, niin heti sitten ruvettiin kyllä soittaa melkein jatsia. Muistan, että ensimmäinen biisi, mitä mä yritin tavoitella korvakuululta Pasunilla, oli blues nimeltä Night Train. Ja kaverit muistaa sen vieläkin. Meitä on vielä semmoinen 5 koulukaverin kopla, joka tapaa kerran vuodessa. Ja ne aina sanoo mulle, niin kuin me nähdään, että meillä on musisointia silloin yhdessä, että Juutilainen, soita Night Train. Ihan samalla tavalla kuin joskus takavuosina. Joo. No mikä sulla oli sitten ensimmäinen esiintyminen, julkinen esiintyminen? Pasunan kanssa. Niin, Pasunan kanssa esimerkiksi. Tai onko sulla kitaran kanssa jo aikaisemmin? Kyllä mä kitaran kanssa soitin musiikkiopiston oppilasnäytteessä. Joo, mutta et ei ollut mitään bändiä sitten kitaran kanssa? Ei. Ei varsinaisesti. Sitten koulussa tietysti luokan edessä rämpyteltiin ja laulettiin yhteislauluja musiikkitunneilla ja noin poispäin jo ihan pikkupoikana. Jotain ensimmäiset sellaiset tapahtuivat jo Pietarsaaressa ollessa. Joo. Ensimmäinen varsinainen muusikon julkinen esiintyminen taisi olla kyllä kansakoulussa 3. tai 4. luokalla. Mä soitin melodikalle jonkun kappaleen. Joo. Et jos niin pitkälle mennään. Joo. Ensimmäinen puhalin, mitä mä pidin kädessä, oli tämä Kamala Hohnerin teollisuusyrityksen huuliharpu plug ja haitari yhdistelmä nimeltään melodika. Joo, muistan. Joo. En kyllä muista, minkä kappaleen soitin. Joo. Ei pätkääkään enää muistikuvaa siitä. No, mutta että musiikkiopiston oppilasnäytteissä soitin ensimmäisen kerran julkisesti kitaraa. Sitten mun taloyhtiö, meidän taloyhtiössä asuu pari kerrosta ylempänä musiikkikauppias nimeltä Alho Niilo. Niilo Alho. Siis siellä Varkaudessa? Varkaudessa. Joo. Joka tytär oli mun luokalla. Me oltiin luokkakavereita ja tämä Alhon tyttöhän oli pitkään myöskin musiikin tiedotuskeskuksen palveluksessa sitten myöhemmin. Mutta Niilo oli taitava viulisti ja Niilo omisti tämän musiikkikaupan ja harrasti vähän jatsia ja hänen levykaupassaan käytiin sitten penkomassa levyvalikoimia ja ensimmäiset levyt, mitkä mä ostin, oli Count Basin yksi platta, jossa se soittaa tämmöisiä leffabiisejä, se bändi ja siinä kannessa Basin oli niin kuin hevoskilpailussa, sen mä muistan sen levyn nimeä, mutta sitten oli yksi Oscar Petersonin trio-levy, missä oli Ray Brown ja Ed Thigpen. Ja näitä kahta levyä sitten kuunneltiin yökaudet, kun ne sai ensimmäiseksi taskurahoillaan irti, ne oli ämppäreitä. Ja siitä se sitten lähti. Se jatskipinä. Jatskipinä niitä kuunnellessa. Ja sitten meidän taloyhtiö muutti Lakkosen Reiska, Reino Lakkonen, joka tuli Ahlströmin lehtimies, toimittaja ja tiedottaja, tuli Varkauden Ahlströmin tehdään tiedottajaksi. Ja hänellä oli todella iso jatskokoelma ja hän oli harrastaja tenorifonisti, joka oli käynyt vähän keikoillakin. Ja kun ne sitä muuttokuormaa kannettiin, mä parvekkeelta katsoin, että nyt tulee levyjä, että minäpäs lähden auttamaan muuttokuorman kannossa, kun on noin pieniä nuo lapsetkin tuossa. Mä olin niitä just sen 17, että oli jo miehen varressa. Ja kannettiin ne romut sisään ja apuhan heille kelpasi, jos siitä sitten tutustuttiin. Ja kun he saivat tavarat kohdalleen, niin kiitokseksi sitten
kantoavustani Reiska kutsui minut sitten kuuntelemaan jazz-levyjä ja mä sitten kerroin, että mäkin olen vähän harrastanut musiikkia ja noin poispäin. Ja sitten se kipinä vaan paheni, koska Reiskan levykokoelma oli varmaan 1000 läppäriä. Oi, oi. Mahdoton aarteisto jossain Varkaudessa silloin. Et sitä kuunneltiin sitten yökaudet. Puhki hän asui siinä samassa talossa jonkun aikaa. No he muutti sitten vähän isompaan asuntoon jonkun ajan perässä. Ja minä perässä sitten aina kävin silloin tällöin kuuntelemassa, että eipä aikaakaan, niin meillä oli bändi. Joo. Sitten ensimmäinen bändi. Ketäs siitä soitti sitten? Jossa oli Reino Lakkonen ja meikäläinen ja sitten oli Juutilaisen Esa Markku, joka on musiikinopettaja Jyväskylässä tällä hetkellä, soitti pianoa. Sitten vanha luokkakaverini Kari Seppälä soitti rumpuja ja sitten olikohan se Erkki Palmu tai mikä se pojan etunimi oli, Iesuks, häntä kutsuttiin Iesu Palmu, soitti bassoa, tämmöinen kvintetti. Joo. Ja ensimmäiset biisit, mitä tavoiteltiin, niin oli jo heti aika hankalia. Siellä oli olis nyt mikä tää nyt on, tää Benny Golsonin biisi. Voi hitto, mikä oikus. No kyllä se kohta muistuu sitten mieleen, mutta tosta se jäi jo joku tosta tutkija tunnistaa tämän heti, jos sitä kuuntelee. No se oli ekoja biisejä, sitten tehtiin heti omiakin biisejä muutamia. Mäkään en osannut, just olin opettelut vähän nuotinkirjoitusta ja musiikin teoriaa. Just Alhon Niilon opastuksella hän oli kaveri, joka valmensi mua sitten myöskin musiikin teoriassa tuonne Sibiksen pääsykokeisiin sitten seuraavana vuonna. Mutta että näitä, ja sitten bluesia ja jammattia ja kaikkea tällaista, ei mitään hajua, että miten jotain improvisointia pitäisi tehdä. No olis teille sitten esiin? Me soitettiin Esan äiti Milla Juutilainen ja Esan isä olivat silloin laukkutehtailijoita ja heidän laukkutehtaansa nimi oli silloin E.J. Laukku, hän nykyään Three Backs, Esan siskoja hallussa. Ja Esan äiti oli innokas kukka-asettelun harrastaja, hän oli myöskin innokas kukka-ihminen. Ja Varkaudessa taisi olla Marttakerho tai Zontanaiset tai joku tällainen tyttöporukka järjesti tämmöisen ikebaana kukka-asetelman näyttö. Ja tässä kukka-asetelman näyttelyssä meillä oli sitten meidän eka keikka. Aha. Tällä meidän kvintetillä. Ja sitten soitettiin muutamia. Oltiin jo opittu 2-3-4 biisiä ja ne sitten soitettiin. Siitä se sitten lähti sitten. Bändi suureni jossain vaiheessa. Meillä oli aika mielenkiintoinen kokeilu. Sitten mulla on ne nuotit on vielä jossain kai tallella. Soitettiin mun ensimmäinen vähän laajempi biisi sitten, kun oltiin 1,5 vuotta soitettu. Niin, sun itse seveltämä? Joo, siis ihan semmoinen oma biisi, mitä mä sitten kellarissa kitaran kanssa sävelsin. Pianoa mä en juurikaan siihen soittanut. Pikkasen aloitin opiskella pianosoittoa samoihin aikoihin sitten yhdessä sen kanssa. Mutta niin me vaan joku semmoinen 10-miehinen kopla saatiin kasaan, että meillä oli pari trumpettia ja pari fonia. Siinä oli Heikkosen veljessarja, oli silloin Varkaudessa, josta on vielä Seppo Heikkonen. Hän on erinomaisen hyvä muusikko ja toimii Helsingissä nykyään. Eli Heikkosen veljekset, niitä oli 3 poikaa. Mare ja Sepe ja Juha-Pekka Julliksi sanottiin ja ne oli siinä mukana ja sitten Reiska ja Meikäläinen, Esa ja edelleen Iesu ja Kari ja sitten oli kaksi trumpetistia kautta se Jösö ja sitten Liukkosen poika. Nämä oli ne herrat, joiden kanssa yhdessä musisoitiin sitten. Se oli semmoinen ensimmäinen meidän big band-kokeilu sitten heti kättelyssä. Joo. Mutta ei siitä nyt tullut. Sitten me jokunen kerta
soiteltiin, mutta ei sitä oikein koskaan sitten saanut. Sen ison bändin kanssa ei sitten kyllä esiinnytty, mutta me kerran yritettiin nauhoittaa niitä mun juttuja. Ja mä en tiedä, onkohan ne jossakin tallella vielä. Se ei mun muistissa kyllä ole, että onko ne missään. Joo. Oliko sulla silloin, sit kun sä rupesit jatsista innostumaan, niin oliko sulla jotain semmosia tiettyjä esikuvia? Tai semmosia, mitä sä niinku halusit olla, soittaa samalla lailla kuin joku tietty. No juu, oikeastaan varmaan J.J. Johnson alkoi olla aika nopeasti sellainen basunisti, Jack Teagarden ja J.J. Johnson. Mm-hmm. Ja Slide Hampton itse asiassa. Slide Hampton saattoi olla mun ensimmäinen oikeastaan semmoinen isompi esikuva, koska sitten näihin samoihin aikoihin, kun me kiinnostuttiin jatsista, kun me oltiin saatu ajokortit 18-vuotiaana, niin ei kun fajujen autot alle ja pori. Joo. Et vuonna 1971, kun mä olin just saanut keväällä ajokortin, niin mä kävin eka kerran pori jatseissa. Tää meidän bändin kundit oli melkein kaikki mukana. Ja ette soittaneet kuitenkaan? Eihän me mitään osattu siinä. Ei sitä voinut niinku edes ajatellakaan, että me oltais menty edes pyytämään mitään esiintymistä. Joo. Se oli semmoista kokeilua ja väärin soittamisen kautta oli ihan niin kuin pystymme tästä tehtyä musaa. Joo. Ei se päivän valo sillä tavalla kestä muuta kuin ehkä just historiallisessa mielessä. Mm. Mutta sitten siellä Porissa olisikohan ollut muutama, ei ihan vielä 71, silloin oli muistaakseni Hancockin bändi oli silloin siellä. Se teki vaikutuksen, siinä soitti Julian Priester basuna, mutta sitten kun mä näin Slide Hamptonin johtamassa Umeå Big Bandia Porissa. Mm. Olisikohan ollut 1972-1973 jotain semmoista. Mm. Silloin tapasin, en tavannut häntä tietenkään, en mä uskaltanut silloin mennä kenenkään kanssa puhumaan sen kummemmin, mutta kuulin heitä siellä luodolla. Ja sitten samalla ruotsalainen Bertil Strandberg oli siinä bändissä mukana. Nyt ollaan sitten parina kesänä tehty yhteistyötä Imatran Big Band Festivaalilla Bertil Strandbergin kanssa, joka on sinänsä hauska yhteydenotto myöhemmin. Mutta silloin Slidin soitto innosti kyllä, että ahaa, että noinkin voi soittaa basunaa, että täytyypä ruveta harjoittelemaan. Ja siitä se sitten alkoi, että kun kysyit, että paljon kun me harjoiteltiin aikoinaan, niin taikka paljon mä harjoittelin, niin kyllä me lähes päivittäin soitettiin. Ja soittokunnalla oli aika paljon esiintymisiä. Soittokunta harjoitteli kerran kaksi viikossa. Ja sitten esiintymisiä oli useita kymmeniä vuodessa kuitenkin kaiken näköisissä kissaristiäisissä. Ja sitten oli soittotunnit ja kyllä sitä tuli useita tunteja viikossa, kun lähettäin. Joo. No entäs sitten, kun sä tulit Siviksi? Sitten se hullu mylly alkoi. Mä olin tavannut jatsmielessä, jos ajatellaan, niin Siviksessähän ei silloin niinä vuosina vielä saanut mitään ohjausta. Ihan heti silloin alkuvuosina. Sitten vähän myöhemmin alkoi Sarmano Heikin johdolla semmoinen jatsstudiotoiminta. Joo. Siellä 70-luvulla kyllä pyöriä, mutta mä olin tavannut 72 kesällä lappalaisen Mapen suojattaja Tapiola Big Bandin poikia yhdessä Kapakassa Porissa. Ja sitten mä olin sen verran rohkea, että kun mä olin nyt sitten kuitenkin saanut mandaatin Sibikseen opiskelemaan, niin mä olin just kiinnostunut kuitenkin jatsin soitusta, että huomasin, että Tapiolla Big Bandissa oli vain kaksi basunaa. Mä ajattelin, että noihan voisi tarvita kenties basunistia. Menin sitten yhden kaverin luokse yhdessä Kapakassa, joka tiesi, että soittaa Tapiolla Big Bandissa. En tuntinut häntä sen kummemmin. Hän oli Jukka Niemi, josta sitten minun tullut lakimies ja ei enää trumpettia soita ammatikseen, mutta toi hyvin pätevä kaveri sitten taas omalla alallaan. Ja Juusoksi kutsuttu kaveri Juuso Niemi, niin
vei mun viestin sitten MAPElle. Mä sanoin, että mä tuun syksyllä Helsinkiin Juusolle, että jos te tarvitte basunistia, niin ettikää mut sitten sieltä Sipiksestä jonain kauniina päivänä. Ja eipä sitten mennyt kuin muutama Sibelius Akatemian puhalinorkesterin harjoitus, kun mun taakse ilmestyi sellainen partainen hahmo, lappalaisen MAPE, ja sanoi, että onko sä juutilainen? Mä sanoin, että joo, nyt lähettiin, sanoi MAPE. Ja minä sanoin Holger Franzmanille kunnioitetulle professorille, jota erittäin suuresti rakastin ja arvostin hänen työtään. Arvostan hänen työtään tietenkin, vaikka hän itse on mennyt jo pois. Mutta niin sanoin Holger Franzmanille, tälle professori, että minun täytyy nyt mennä. Enkä sen kummemmin sitä kommentoinut, ja MAPEn autoon hypättiin ja ajettiin Tapiolla Big Bandin harjoituksiin. Ja sitten alkoi mun Big Band ura sitten siitä. Joo. Sitten kolmannen pasunan pulttiin istuttiin ja sektiossa istuivat Virron Mikko ja Juhani Komulainen, joka nyt minun hyvä työtoverini tuolla poliisisoittokunnassa. Ympärään sikälikin sulkeutunut taas. Ja kolmestaan siinä soitettiin pitkän aikaa. Ja sittenhän me esiinnyttiin jo 74 tai 75, se oli. Mä en muista milloin me eka kerran oltiin Porjatseissa. Mutta sitten 75 Heikki Sarmanto, joka oli jo silloin pitänyt sit muutaman hetken sitä jazz-studioa Sibelius Akatemiassa, niin pyysi mut sitten tuohon jazz-studioon. Ja sitten 75 kesällä hän perusti tämän Finnish Jazz Workshopin. Jaa. Niin siitä sitten alkoi tämä esiumo Finnish Jazz Workshopista. Eli me soitettiin 75 Porissa. Partnerina oli silloin Empu Peltola, ja sitten syksyllä, kun lähdettiin Lontooseen tämmöisen suomalaisen musiikin festivaalille soittamaan, niin basunistikollegana oli Juhani Aalto. Meitä oli kaksi basunaa siinä ensin. Ja sitten siihen tuli Mircea Stan mukaan samoihin aikoihin vielä. Tapiolla bändi toimi hyvin voimakkaasti yhtä aikaa Uvon kanssa. Tämä Finnish Jazz Works, mitä ensin sanottiin. Sitten siitä tuli Umo vasta vähän myöhemmin, kyllä tosin, jos pidettiin sitten se varsinainen Umon perustava kokous, jossa Linnanvalli otti sitten tämän jo kapellimestarin tehtävät vastaan, ja Heikki toimisti jonkin aikaa pianistina orkesterissa, mutta sitten basunisektio kasvoi, siihen tuli Mircea Stan, ja samoihin aikoihin Tapiola Big Bandin basunisektio oli bassobasunisti liittynyt Tom Bildo. Ja Tomi opiskeli yhtä aikaa akatemiassa mun kanssa samoihin aikoihin, ja tuli sitten myöskin Umoon bassobasunistiksi. Ja näin ollen nämä kaksi bändiä toimi aika pitkälle eräänlaisessa symbioosissa, että MAPE oli kasvattanut monta hienoa nuorta muusikkoa jo siihen mennessä, Salmisen veljekset ja Riikosen Matti, joka sitten soittaa nykyään muun muassa Professional Sound and Furyssä, ja Juha Tikka ja ketä kaikkea siinä oli. Meitä oli Parkkosen Tomi ja lukuisia joukko hienoja soittajakavereita. Joo. No sitten Umossa mä olin mukana tuonne 80-luvun alkuvuosille, 83-84 vaiheella. Mä jäin sitten siitä pois, jäin freelanceriksi. Joo. Olitko sä silloin sitten jo suorittanut Sibiksessä? No mä olin jo Sibiksen, mä vein loppuun siinä samalla. Mä opiskelin klassista basunansoittoa. Ja siinä samassa musiikin teoriaa ja vähän sävellystä ja soitinnusta. Että mulla oli tavallaan kaksi pääänettä Sibiksessä pitkän aikaa, että musiikin teoria. Oli tarkoituksena valmistua musiikin teoriaopettajaksi, mutta kyllä basunansoitto sitten vei. Ja Umo vei sitten niin totaalisesti mut mukanaan, että se teoria jäi sitten vähän vähemmälle, mutta kyllä mä aika pitkälle suoritin. Mä tein siinä teoriassakin niin kuin melkein kaikki kolmoskurssit, mitä silloin sitä diplomia varten vaadittiin. Että tässä siis sadantapalu kolmonen jäi ja kontrapunkti kolmonen oli suurin piirtein ainoat, mitkä jäi sitten suorittamatta, kun Umolla oli, kun alkoi olla kiireitä koko ajan. Niin keikkaa pukkas aika lailla ja sitten oli kaikkea muutakin keikkaa. Istuttiin studiossa,
välillä TV:ssä, välillä levytystudiossa ja radioon tehtiin. Se oli semmoista kulta-aikaa vielä. Joo, 70-luvun loppu, 80-luvun alku. Että, joo. Että aika paljon sai istua, eikä meitä sitten kuitenkaan siihen niin kuin pasonistin hommiinkaan, niin ei meitä niin hirveän monta kaveria ollut. Eli sä teit taustoja ihan sitten muillekin ihan laulajille? Ja... Laulajille levytaustoja juu, joo. Ja tuota, TV-radio-hommia ja studiomuusikko-hommia. Plus sitten saman aikaan, 81 mä tein diploomin sit loppujen lopuksi Sipiksestä. Mm. Samoihin aikoihin mä opiskelin teoria sävellystä ja soitinnusta. Itse asiassa se oli niinku orkestraatiota, mitä mä Eero Renglundin kanssa enemmän opiskelin, mutta koska meidän tunnit oli hyvin pitkiä, aina ne kesti joskus 2-3 tuntia hänen kanssaan, oli erittäin hieno tunti, niin mä kyllä koen, että mä oon aika paljon niinku sävellysoppiakin saanut sit siinä samalla Eero Renglundilta, joka mun mielestä oli ja on edelleenkin suuremmoinen persoona suomalaisessa musiikkielämässä, erinomaisen hieno opettaja ja kannustava henkilö. No siinä sä opit niin paljon tätä sävellyshommaa, niin sä oot tehnyt ilmeisesti aika paljon sävellyksiä itsekin. No sitten myöhemmin joo, siinä sitten samaan aikaan alkoi niinku kirjoittava sovittaminen, mua aina kiinnosti ja oikeastaan sekin alkoi sillä tavalla se kiinnostus, että Sibelius Akatemian noi teorialäksyt piti aina kirjoittaa puhtaaksi ja sitten mua aina ärsytti se, että mä en saanut itsestäni niinku tarpeeksi siistiä sitä jälkeä. Mä oon muuten aika epäorganisoitunut ihminen kotiolossa, että mulla on tavarat hujan hajan ja noin poispäin. Että mä oon siis sillai niin kuin sisäsiisti, niin kuin vaimo käyttäisi ilmaisua. Mutta että mua aina kiinnosti koulussa jo kuvaamataidon tunnilla vähän piirtäminen ja tekstaaminen. Mä voisin sanoa, että en mä mikään hyvä piirtäjä ole. Mutta mä sain aika nättiä tekstausjälkeen jo sitten tekstaustunnilla. Kun se kuului siihen aikaan kuvaamataidon yhtenä osa-alueena. Sitten mä rupesin niin kuin harjoittelemaan nuottigrafiikkaa erilaisilla kynillä ja testaamaan. Ja sitten se alkoi kiinnostaa sekin homma entistä enemmän. Ja sitten siinä samassa yhteydessä niin yhtäkkiä mä huomasinkin kirjoittavani ihmisille nuotteja puhtaaksi. Et samalla kun mä tein näitä studiohommia, niin ihmiset kuuli, että puhtaaksi kirjoittaa. Että mä kirjoitan siististi nuotteja, niin se alkoi ja sitten mä aloin kehittää sitäkin puolta siinä työssä. Ja sitten kun mä jäin Umosta silloin 80-luvulla pois, niin se oikeastaan melkein 10 vuotta mä elätin itseni niin nuotin puhtaaksi kirjoituksella. Ja sitten tietysti keikolla ja johtamalla big bandeja pikkuhiljaa. Niin mitäs muita big bandeja sulla siihen sitten alkoi tulla Uman jälkeen? Eli siinä 80-luvun alkupuolella mut sitten pyydettiin Zetlemmen Big Bandia johtamaan ja sitähän mä teinkin sitten varmaan lähes 15 vuotta. Mä olin siinä bändissä ruotelissa ja se oli kyllä erinomaisen hyvää oppia siis tuommoinen kapellimestarityöhön ja sitten tämä Zetlemmen Big Band on semmoinen bändi, joka toimii tuon Toimialan vapaa-opiston yhteydessä, joka on tämmöinen vapaa-kristillinen suomalaisen setlementtiliikkeeseen läheisesti liittyvä yhteisö. Ei mikään uskonnollinen, voisi sanoa niin voimakkaan uskonnollinen, vaikka uskonnollinen tausta tällä setlementtiliikkeellä onkin. Mutta, mutta siihen liittyy sitten myöskin se, että Toimialan vapaa-opiston rehtori Juhani Meriluoto pyysi mua sitten johtamaan puhalinorkesteria, joka toimii tässä Toimialan tiloissa tuolla Punavuoressa Rööperissä. Ja olin mä siinäkin sitten melkein 10 vuotta, joka oli taas hirveän hyvä oppipaikka orkesterin johtamiseen. Kesät. Mä olin vuodesta 1981-1990 10 kesää Orivedellä Klementti-opiston tämmöisen nuoriso-orkesterikurssin johtajana. Joo. Jonka aikana koko sen ajan kun mä olin siellä, niin orkesteritoimen niin kuin professuuria, eli kapellimestarin kesäkurssi oli Pertti Pekkanen.
Ja hänen johdollaan sitten me käytiin ensin vähän alkeita ja sitten vähän muutakin, että hän on mua ohjannut ja seuraamalla hänen työskentelyään läheltä, niin voisi sanoa, että mä oon oppinut kapellimestarin työtä. Joo. Sitten siinä samalla. Et kapellimestarin opintoja mulla ei oikeastaan muuta ole, että voisi sanoa, että lähes itse oppinut kapellimestarin, mutta paljon kiittäminen Pertti Pekkasta hyvistä vihjeistä ja muutamista tunneista, mitä olen häneltä saanut. Joo. Siinäpä se oikeastaan sitten siinä samalla oikeastaan mä soitin Oiling Boilingissa vielä sitten hyvinkin monta vuotta. Ensi alkuun bändissä oli puhalinpartneri Dan Holmi Erik, mutta sitten Erik valitettavasti nukkui pois ja kaveriksi tuli sitten siihen Keskisen Hessu ja välillä siinä oli Korhosen Raikkakin mukana ja meillä oli oikein hauska bändi. Oilingin kanssa seikkailtiin pitkin Suomea kaikenlaisilla festivaaleilla, että se oli oikeastaan Masan bändi oli oikeastaan semmoinen eka pikkubändi, missä mä sain soittaa paljon sooloja. Mm. Ja sitä kautta niin toi soolon soittaminenkin lähti sitten, niin kuin, että sitäkin ruvettiin vähän treenaamaan, mutta kun täytyy sanoa, että kyllä mä aina olen ollut vähän laiska treenaan improvisointia sillä tavalla, että kyllä mä niin kuin aina olen ollut vähän enempi nuotinlukija. Joo, nuotinlukija kuin improvisoija. Big bandit sopii sulle siinä mielessä paremmin. Niin, en mä nyt tiedä paremmin tai huonommin, mutta että kuitenkin mun yksi probleema mun muusikon uralla on varmasti ollut se, että mä oon ollut kiinnostunut niin älyttömän monista asioista. Mm. Nuotin kirjoittamisesta, sovittamisesta, säveltämisestä, johtamisesta, soittamisesta. Mm. Niin, mut on revitty itsestäni johtuvista seikoista niin moniin paikkoihin, että välillä tuntuu, että onkohan mitään tullut tehtyä kunnolla. Ja nyt sitten vasta kun mut on kutsuttu tähän poliisisoittokunnan kapellimestarin työhön, niin voi sanoa, että alkaa olla sellainen rauha, kun on päälle 40, että alkaa olla sellainen rauha tehdä asioita. Eli nyt mä yritän hoitaa tämän. Se on yksi sellainen vakituinen kiinteä niin, homma. Niin, kiinteä homma, että mä yritän siihen niin kuin sisäistäytyä sitten oikein huolella sekä Big Band kapellimestarityöhön että sitten puhaliorkesterin kapellimestarityöhön. No se on sitten taas poikinut tämä kapellimestarityö sitä, että yhtäkkiä mä huomasin, että mä olen johtanut muutaman viidekonsertin kaupunginorkestereidenkin kanssa, eli että se on vielä vienyt sitten tätä hajontaa niin kuin vähän vielä laajemmalle, mutta että semmoinen kyllä mun kaikissa töissä kyllä siellä niin kuin semmoinen jatshenkisyys näkyy. Mm. Että kyllä mä puhaliorkesterikulttuuriinkin varmasti tuon jollain tavalla tämmöistä jatsia esiin. Tai varmaan ihan puhdasta jatsia, mutta sanotaan semmoista musiikkia, joka on sävelletty ja sovitettu siinä hengessä. Mm. Että siellä on harmonia melodiaosastolla löytyy tällaisia hyviä standardikappaleita, eli siis standardikappaleita tarkoitan niin hyviä jazz-standardeja, joista tehtyjä sovituksia, jotkahan on siis ihan, voisiko sanoa, yleismaailmallisia iskelmiä tavallaan, kyllä. Jotka on jo osa ajasta kauan sittenkin sävellettyjä, mutta kyllä aika paljon uuttakin musiikkia siihen sisältyy. Oma bändi kokeiluta mulla ei itse asiassa ole ollut niiden ihan ensimmäisten jälkeen, muuta kuin sitten muutamia vuosia sitten alkoi tämä Swing Connectionin kanssa vähän tehdä töitä. Joku 4-5 vuotta sitten kai ensimmäiset tehtiin ja tutustuminen Antti Sarpilaan vei sitten tällekin puolelle. Joo, että me ensin Antin kanssa soitettiin muutamia keikkoja. Se syntyi oikeastaan Lieksan Vaskiviikkojen tilauksesta, että me oltiin siellä opettamassa Antti ja minä ja sitten meitä pyydettiin siellä
siellä sitten kaljateltaan soittaa jonain iltana. Ja me kasattiin sitten meidän opettajista bändiä, pidettiin pienet treenit ja siinä se sitten olikin. Ja sitten mun Swing Connectionissa loppujen lopuksi sitten siinä varsinaisessa kokoonpanossa soitti, tai on soittaneet mun aiseparina on ollut Risto Salmi, saksofonit ja klarinetti, sitten Timo Seppänen kitarassa ja Arttu Takala vibrafonissa, Tuure Koski bassossa, Kirmu Lintinen viuseesti pianossa ja sitten Heikki Sandreen rummuissa. Tämä oli se meidän se ensimmäinen Swing Connection versio, jolla tehtiin aika paljon keikkoja, jokunen festivaali soitettu ja sitten Storyvillessä esiinnytty, mutta tuollaisen bändin markkinoiminen on niin kauhean rankkaa puuhaa ja sitten se vetäminen, että en mä niin kauhean aktiivinen ole sen kanssa ollut. Joo, mutta kuitenkin se on kasassa vielä. Se on periaatteessa kasassa, että se kasataan, jos joku sattuu keksimään meidät, niin sitten mennään, mutta että mä oon niin kuin sanottu, niin mä oon ollut tosi laiska sitä niin kuin markkinoimaan ja onhan me oltu Arkistonkin. No niin, se Jokin Malmsteen konsertissa. Malmsteen konsertissa soittamassa. Joo, sen, niin mä muistan. Semmoisena niin kuin perusbändinä sitten useiden solistien kanssa touhuttiin. Kyllä, joo. Että oikeastaan sitten poliisisoittokunnassa, mitä nyt tähän päivään tulee, niin sitten poliisisoittokunnassa niin on touhuttu aika paljon big bandin kanssa. Sitten meillä on siellä semmoinen katujatsibändi, New Orleans tyyppistä musiikkia, ei siis Dixielandia vaan New Orleans musiikkia soittava lähes 90 miehinen bändi. Ja sitten meillä on semmoinen cocktail swing bändi, jolla on 3 tai 4 puhaltajaa ja komppia. Ja sitten big bandia ja sitten tietysti suuri puhaliorkesteri. Se on oikeastaan se tärkeä instituutio, minkä kanssa mä tällä hetkellä työskentelen niin kuin suurimmaksi osaksi. Ja sitten mä käyn pitämässä aika paljon kursseja. Mua pyydetään ohjaamaan sekä puhaliorkesterit että big bandeja ympäri maata. Ja jonkun kerran tuon Jazzliiton toimesta on ollut myöskin yhteispohjanmaisessa tämmössä opettaja-kouluttaja-vaihtotyössä eri puolilla. Joo, eli tämä opetustyötäkin sulla on tullut aika paljon sitten. Opetustyötä on sanotaan nyt aika paljon, että ja mä tykkään siitä. Joo. Mä tykkään, että opettaminen pitää sut niin kuin tavallaan skarppina ja skarpimpana, kun jos sä vähän tekisit kenties vähän rutiininomaisestikin omaa työtä. Mutta että siinä se joudut, kun sä selität asioita ja kerrot asioita nuorille, niin sun pitää koko ajan itse haistella niitä uusia tuulia, mitä maailmalla tapahtuu ja yrittää pysyä mahdollisuuksien mukaan perässä ja tsekata uusia tyyppejä, uusia levyjä ja vaikka eihän sitä kaikkea ehdi millään sulattaa, kun tuo levytellisyys syytää nykyään niin kovalla vauhdilla joka musiikinlajia. Mutta kuitenkin noin niin kuin se on mun mielestä hyvin tärkeetä, että se antaa jokaisen oikein tosissaan ammatikseen työn tekevän muusikon pitäisi vähän opettaa. Se opettaa elämään myöskin, että oppii kärsivällisyyttä, oppii rauhan ja oppii käsittelemään ihmisiä. Ettei todellakin ole tämmöinen tässä ja nyt. Niin, se on mun näkemys. Joo, että on toisenlaisiakin näkemyksiä, mutta se on mun näkemys. Oletko sä muiden bändien kanssa käynyt ulkomailla esiintymässä Umoon? Tai ei kun sen Umon esiästen tänne. Niin kyllä me Umohan oli sitten niin, Umon kanssa sitten myöhemmin. Joo, kyllä me käytiin Umon kanssa tämmöinen Saksan reissu. Tehtiin oikeastaan mentiin läpi Ruotsin, taidettiin soittaa Ruotsissa jossakin ja sitten soitettiin Saksassa parissa paikkaa ja sitten Hollannissa
Hollannissa tuota McLaren nimisessä paikassa, siellä oli McLaren Jazz Cafe, tai olisiko se ollut peräti ihan lähellä Hilversumia, mä en muista, missä se oikein sijaitsi noin. Siellä vaan bussilla käytiin, mutta Hollannissa kuitenkin kuuluisa tämmöinen jazz-paikka, McLaren's Jazz Cafe, jossa tuota Hollannin radion Big Band Sky Masters hyvin usein esiintyi, ja me oltiin sitten heidän esitystään seuraavana päivänä siellä soittamassa. Ikimuistoisa konsertti, jossa kapellimestari Linna oli aika hauskassa kunnossa ja heitteli raivokkaita spiikkejä ilmoille. Se oli aika ikimuistettava konsertti. Sitten 70-luvulla, niin se oli 74 vai 75 samana vuonna jo Tapiola Big Bandin kanssa käytiin Moldessa. Soitettiin Kungsträdgårdenissa Tukholmassa, käytiin Kööpenhaminassa tämmöisellä isolla nuorisofestivaalilla ja mentiin siitä ylös Norjaan, että Mape teki hirveästi duunia, että bändi saisi julkisuutta ja soitettiin keikka Molde Jazz-festivaaleilla, joka sai hyvän sukseen ja Kukon Sakarista tuli silloin oikein tunnettu jo ennen piirpauketta, että Sakari Kukko oli silloin meidän bändissä, Tapiola bändissä mukana. Ja Dages Nyhetterissä oli oikein hemmetin iso kuva Sakesta soittaa vuoden rannalla semmoista norjalaista pitkää paimenhuilua. Ja Sakki oli silloin kiinnostunut tuosta kansanperinne touhusta. Mä en muista ihan tarkkaan, mihin minä vuonna piirpauke sitten syntyi, mutta niihin samoihin aikoihin kuitenkin. Se oli hieno keikka, se Molden keikka, sen mä muistan. Se on yksi hienoimpia kokemuksia, mitä oli. Se oli jännä olla siellä Norjassa, vaikka bändi oli ihan rahaton ja penniten. Ja sitten lähti sellainen lentävä lausekki vielä. Siitä alkoi ilmeisesti Mapen lyhennetty puhe siitä vuodesta 70 sen keikalla, kun bändiltä loppui rahat tietysti kesken reissun. Ja Espoossa oli tämmöinen meidän Tapiola Big Bandin silloinen rouva Maissi Martinoff, joka sitten hallitsi meidän raha-arkkoa, ja Mape lähetti viimeisellä rahoilla hyvin lyhyen sähkeen Mais Lach Helpal Rach Ter Map. Ja rahaa tuli 3000 markkaa, joka silloin riitti just siihen, että päästiin takaisin Suomeen kunniallisesti, että saatiin ruokaa sillä reissulla. Ettei sentään nälkään kuollut. Ettei nälkään kuollut. Ja tuli vielä melkoinen matka kotiin, jaettiin vaan Sundsvallin kautta laivalla Vaasa ja sieltä sitten takaisin Helsinkiin Espooseen. Aika hauska yksityiskohta, mutta se oli semmoinen yksi ulkomaan reissu. Ja sitten Umon kanssa on käyty siis Finnish Jazz Workshopina silloin ensimmäisen kerran Lontoossa ja sitten 77 uudestaan Camdenin jazz-festivaaleilla. Ja sitten silloin se taisi Saksan Hollannin reissu olla siellä 80-luvun alkupuolella. Oilingmasan kanssa Uumajassa on käyty kerran festivaalilla Uumajan jazz-festivaalilla soittamassa. En mä oikeastaan ole niin hirveästi sitten ulkomailla esiintynyt. Esiintynyt New Yorkissa, on käynyt opiskelemassa muun muassa Carmine Caruson johdolla puhaltamisen tekniikkaa. Hän oli semmoinen pedagogi, joka oli erikoistunut puhalinsoittajien niin kuin hengitystekniikkaa, kaiken tämmöisen ansatsin rakentamisen opettamiseen. Ja hänen luonaan kävin varmaan yli kymmenen oppituntia useina eri vuosina. Mä olin siellä aina semmoisia lyhyitä 2-3-4 viikon jaksoja muutamia. Sait sä jotain apurahoja niihin vai? Mä sain yhden apurahan. Pari kertaa oltiin ihan Tapiola Big Bandin kanssa siellä. Niin sehän tietysti täytyy muistaa, ihan kaikkea muista kerralla. Tapiola Big Bandin kanssa on tehty äänitteitä siellä muun muassa Frank Foster ja Slide Hamptonin kanssa, mutta tavallaan bändi keikoilla keräsi niitä rahoja, niin niillä rahoilla lähdettiin sitten sinne opiskelemaan vähän elämistä ja jazzmusiikkia.
jazzmusiikin mekkaan New Yorkiin. Mm-hmm. Siellä oltiin sitten. Oltiin niin. Se oli kans aika jännä tilanne New Yorkilaisessa studiossa. Ja solisteina on Frank Foster ja Slide Hampton. Joo, ja sitten Tapio Pigmentsoitti. Siitä tuli sitten Old and New-niminen levy. Jonkun aikaa sen jälkeen sitten ilmestyi, joka jäi sitten sen vanhan Tapiola Big Bandin viimeiseksi. Vielä semmoinenkin, että levykannessahan on vanha palannut partituuri Palle Mikkelborgin teoksesta Suite for Tapiola Big Band. Kun meidän harjoituskämppä pyromaani poltti Tapiola Big Bandin harjoituskämppän joskus 70-luvun puolivälin jälkeen. Ja Se oli Espoon musiikkiopiston hallussa oleva Tapiolan yhteiskoulun takana ollut tämmöinen parakki, jonka se poltti ihan maan tasalle. Siellä palo koko orkesterin nuotistoja, osa instrumenteista ja monta pianoa ja vibrafonia vaikka mitä. Oho, se oli paha juttu. Se oli paha takaisku, joo. Ja meillä oli nuotit semmoisessa peltolaatikossa, osa niistä säilynyt, mutta suuri osa tuhoutui ihan lähtemättä. Suuri osa sitä oli tietysti painettua materiaalia, mutta kyllä siinä meni muutamia hyviä alkuperäisiä suomalaisia jatsevelyksiä. Palo, mutta sillähän ei enää voi mitään. Mitään, joo. Paljonko sinulla tulee siis niinku levytyksiä tehnyt? Sinä olet tehnyt ilmeisesti Umon kanssa ja sitten tämä Tapiola Big Bandin kanssa. No joo, ei niitä pysty varmaan laskemaan, mutta jos jazz-levyjä ajattelee, niin niitähän ei ole kyllä kovinkaan monta. Umon kanssa ensimmäisen kerran vuonna 1975, missä oli Dexter Gordon, Georg Wadenius ja Neil Senninger Stepperessen ja Alan Boczynski. Se on se Linnavallin Fatserille tekemä levy, jossa Esko makaa ruohikolla mahallaan ja polttaa röökiä. Vihreällä heiksu varmaan kaivarin nuutin. Se oli eka ja sitten se Tapiolan bändin levy. Ja sitten Tad Jonesin ja Mel Lewisin kanssa, Umon kanssa äänitetty levy. Se on ehkä mun urani semmoinen alkuvaiheen kohokohta, jossa taisi ottaa solon heti Tad Jonesin perään. No niin. Se oli pelottaa vieläkin se tilanne. Jännä tilanne studiossa. Joo. Meikäläinen pieni nöösipoika soittaa tuommoisen jättiläisen perässä solon. Niin kyllä se oli aika hieno hetki. Aika hieno hetki kieltämättä. Mutta sitten näitä tämmöisiä studiolevytyksiähän on sitten kymmeniä. Niin. Varmaan toista sataa. Saahan sen luku varmaan, nyt tiedät, Grammexissahan ne tietää sen. Joo. Tiedetään, että mitä ne... Joo, mutta paljon kuitenkin. Mutta kuitenkin kohtuullisen paljon ihan tämmöistä iskelmää ja laulua ja tällaista. Joo. No ilmeisesti sä oot aika paljon kiertänyt takkaan noin kotimaiset festaritkin. No joo, kyllä festarit on tullut kierrettyä suht hyvin. Nythän tietysti ihan viime vuosina näitä pikkufestivaaleja on tullut aika paljon, mutta että Porissa aika useasti 80-luvun puolella varsinkin, niin johdin Pori Big Bandia vielä jos tuu alkupuolellakin. Porissa olin aina sen viikon niiden heidän kanssaan ja joko soittamassa tai johtamassa, avustamassa. Ja sitten Imatran Big Band -festivaalilla on varmaan kohta 10 vuotta on ollut sekä opettamassa että soittamassa. Joo. Soittamassa Lahden Jazz-torilla. Lahden Jazz-torilla myöskin ja joku kerran Kainuun Jazz-keväässä. Jazz-keväässä Taalin tehtaalla myöskin. Joo. Myöskin ja sen sellaista. Joo. On niitä tullut kierrettyä. Joo, yksi festivaali, missä en ole soittanut, on Seinäjoen Tangomarkkinat. Mutta sinnekin ollaan tähtäämässä poliisisoittokunnan kanssa, mutta sitten ei soiteta jatsia ja sitten vedetään varmaan tangoa. Niin, sitten varmaan siellä kyllä. Tangoa tai muuta kevyttömusiikkia jo. Kyllä nykyään mun työni on palvella yleisöä kaikkien musiikin osa-alueiden niin parissa. Sen mukaan, mikä yleisö meillä on, nuorille tarjotaan enemmänkin rock-peräistä.
Joo, vähän yleisesti tosiaan. Niin, yleisö on se tietysti jotain, ei voi koskaan jättää huomioimatta pois laskuista, että poliisisoittokunta menee keikalle, niin ensimmäinen tehtävä on arvioida yleisö, sen keski-ikä, ja sitten ruvetaan valitsemaan kappaleita, koska meillä on aina mukana 4-5-6 tuntia musiikkia. Että se joo, ole, että se ei ole niinku mikään ongelma sitten. Se ei ole siinä mielessä mikään ongelma, mutta että, joo, että harvemmin kuitenkin ihan puhdasta jatsia, mutta kyllä me Big Bandin kanssa pidetään nyt helmikuulla oma konsertti. Mm. Poliisoittokunnan Big Bandin kanssa. Joo, ihan jatskonsertti. Ihan jatsia. Rock siinä on varmaan sekä että. Joo, mutta kuitenkin tämmöistä. Tuota noin, sulla on ilmeisesti sitten koko ajan, kun sä oot soittanut siitä lähtien, kun sä Sibikseen tulit, niin hirveän hyvä työllisyys. Joo, vois sanoa, että vuoden 1972 jälkeen mulla taisi olla tänä kesänä ensimmäisen kerran 2-4 viikkoa lomaa. Että en mä voi valittaa. Se johtuu varmaan just siitä, että mä oon tehnyt niin monenlaista duunia musiikin alueella, että mä en ole ollut pelkästään pasunan varassa. Mm. Jos mä olisin ollut pelkästään pasunisti, niin mä olisin varmasti ollut kortistossa jo pitkään. Mm. Koska ei pasun soitolla pelkästään elää, että kyllä siihen täytyy liittää opettamista ja säveltämistä, kirjoittamista, säveltämistä, sovittamista. Kyllä siihen täytyy liittää kaikkea. Että täytyy monipuolisesti tehdä kaikkea musiikin alalla. Joo. No miten sun mielestä, miten yleensä maksetaan musiikista? Onko se sun mielestä kehittynyt siitä 70-luvusta tähän päivään samassa suhteessa kuin yleensä esimerkiksi elinkustannukset? Jatsin soittamisesta on aina maksettu huonosti. Mm-hmm. Sitä on aina maksettu huonosti, koska kuitenkin jostain syystä meidän suomalainen yleisömme on aika marginaalista. Se on aika pieni se yleisö. Joo. Ja se on ollut aina aika pientä, mutta on ollut tiettyjä keikkoja, jolloin voi sanoa, että jazzmusiikillakin on saanut ihan hyvän liksan, että on siinä vaiheessa, kun oli kova, se edellinen kova nousukausi meidän teollisuuselämässä, niin kyllä silloin oli muutamia semmoisia hyviä yrityskeikkoja. Yritykset maksoi, mutta sanotaan näin, festivaalijärjestäjät ja klubit, jotka pääasiallisesti jazzmusiikkia käyttää, niin kyllä se on pähkinöitä valitettavasti, mutta kyllä se toisaalta ymmärtää, että ne pyörii pienellä budjetilla veitsi kurkulla. Kyllä. Mutta eihän tuommoista asiaa nyt voi oikeastaan siltä puolelta lähteä ajattelemaankaan, että jos joskus käy keikalla, niin sehän on aina, jos sä hoidat sen keikan hyvin, se on aina mainos, se voi poikia sitten hyvähintaisen keikan myöhemmin. Niin. Mä oon oikeastaan lähtenyt aina siitä olettamuksesta, enkä ole esimerkiksi jättänyt lähtemättä keikalle sen takia, että liksa on ollut tosi huono. Mm. Kyllä tietysti sitten, jos pitäisi valita, että jos sulla on tanssikeikka, josta saisi samana iltana tonnin käteen, tai sulla on jazzklubikeikka, josta saa 300 käteen, niin kyllä on ollut pakko perheellisen valita se tanssikeikka tonni käteen sillä varrella, että on perheellä elätettävänä, koska niitä työtilaisuuksia ei ole kovin paljon. Ja yleensä jos sulla on keikka yhtenä päivänä, sulla saattaa olla viikko tyhjä, niin siinä samalle päivälle tulee varmasti toinen keikka. Tämä on luonnonlaki jotenkin se. Murphy oli ihmeellinen lainkeksijä. Kyllä. Se on aina näin. Joo. No mitkä sulla on itsellä sun tulevaisuuden näkymät, tulevaisuuden suunnitelmat? Saisi pysyä terveenä. Se on ensimmäinen toivomus yläkertaan päin. Niin kyllähän mä haaveilen vielä säveltäväni kaiken näköistä. Oikeastaan se, mitä mä eniten haaveilen, on se, että mulla olisi aikaa säveltää ja sovittaa vielä paljon muunkin. Tuntuu itsestä siltä, että kaikki ei ole edes päästy vielä alkuun kunnolla siitä, että mitä sieltä haluaisi kirjoittaa pääkopasta. Että
tuota, multa valmistui viime keväänä rockmusikaali, ensimmäinen iso, oikein iso sävellysprojekti. Mm-hmm. Ja se tehtiin Poliisisoittokunnan rock-ansamblen kanssa yhteistyössä Kallioilmassa tuolla lukion kanssa, joka oli tämmöinen iso niin yhteistyöproduktio, melkein 2 tuntia kestävä juttu, jossa oli lähes tunti musiikkia, 13 laulua ja muuta oheismusiikkia, yhteensä yli 30 musiikkinumeroa. Niin tota, jotain vastaavaa. Se oli niin kiva kokemus, että mä halusin tehdä vielä 2-3 ainakin hyvin käsikirjoituksiin perustuvaa tämmöistä musikaalia, vähän erityylisiä. Mm. Erityylisiä. Sitten mua kiinnostaa kovasti kehittää puhalinorkesterin sovittamista sillä tavalla uuteen suuntaan, että yrittäisi löytää vähän niin kuin uuden konseptin kirjoittaa puhalinorkesterille, että kaikilla muusikoilla olisi haasteellista soitettavaa, ettei olisi aina joku, joka soittaa pelkkiä takapotkuja ja etupotkuja, vaan että musiikki, sanotaan, että puhalinorkesterin musiikki kehittyisi enemmän tämmöiseen jatsahtavasti soitinnettuun, soinnutettuun viihdeorkesterin musiikkiin päin. Joo. Semmoinen niin kuin haave mulla oli, että yrittää kehittää tällaista puolta. Sellaista, että yleisö tykkää sitä kuunnella, muusikot tykkää sitä soittaa. Mä en ollenkaan väheksy uutta musiikkia. Mä olin silloin Simpiksen aikana aina mukana uuden musiikin jutuissa. Olen paljon esittänyt ihan uutta musiikkiakin ja avantgardista musiikkia, mutta sen niin kuin esittäminen vaatii mun mielestä niin paljon enemmän, että mä en koen, että mä en ole tarpeeksi hyvä, läheskään tarpeeksi hyvä kapellimestari esittämään semmoista oman orkesterin kanssa. Mulla ei taidot siihen riitä vielä ainakaan. Ja sitten se duuni, mitä mä teen poliisien kanssa, niin mulla ei oikein ole semmoisia tilaisuuksia, missä mä voisin tuoda sitä esiin kuin ehkä kerran vuodessa. Ja kyllä me yritetään aina jotain uutta tuoda, joka pikkuhiljaa myöskin totuttaisi puhalinorkesterin yleisöön niin kuin tavallaan uuteen sointimaailmaan. Ja kyllä mä vielä kiinnostaa soittaa myös pikkubändissä, että jos vaan jaksaisi kaivaa torven tarpeeksi usein kotelosta ja ruveta vielä harjoittelemaan vähän enemmän. Niin, että nyt se on enemmän sitä johtamista. Se on enemmän johtamista, mutta kyllä mä oikeastaan yritän pitää torven soittokuntoakin yllä koko ajan sillä tavalla, että toi ansatsi pysyisi. Juu, sehän on kunnossa. No, mitä sä oot mieltä suomalaisen jatsin tulevaisuudesta? Hyvä. Mm. Meillä on niin hienoja nuoria muusikon alkuja, että pois alta. Voi vaan hämmästyksestä äämmän käkenä koko ajan seurata sitä nopeata kehitystä. Mikä osaltaan on sen ansiota, että meillä on muutamia uraa uurtavia pöhköpäitä. Mape Lappalainen ja tietysti mulla ensimmäisenä mielessä, koska mä oon hänen tallistaan lähtöisin. Joo. Ja tietysti Järvisen Klasu, joka on tehnyt hienoa työtä ja monta muuta. Ja sitten meidän koko musiikin opetusjärjestelmä on mun mielestä niin kuin mennyt viimeisen 15 vuoden aikana niin kuin aivan harppauksen eteenpäin. Mm-hmm. Suomalainen musiikkikulttuuri elää kyllä hyvin voimakasta kautta sekä klassilla että kevyellä puolella, jazz-puolella, rock-puolella varsinkin, niin kyllä sieltä koko ajan tulee. Se, mistä mä oon huolissani, on suomalaisen iskelmän tila, koska se on mennyt mun mielestä huonoon suuntaan. Siellä ei tuoteta enää niin kuin oikein kunnolla tavaraa, vaan että koneet valtaa liikaa alaa. Mm. Mun mielestä pitäisi koneiden ja akustisten ja soitettujen instrumenttien symbioosiolla oikeassa suhteessa enemmän koneiden lisäksi niin oikeita muusikoita, jotta se musiikki kuulostaisi niin kuin rehellisiltä, aidosti tehtyltä, ei konemaiselta. En vihaa koneita enkä halua niistä. Mä käytän itse niitä apuvälineitä, mutta ne on vaan apuvälineitä, ne ei korvaa oikeita muusikoita. Et pelkästään koneella tehty musiikki saa mun hiukset nouseen pystyyn. Mutta että sitten kun koneet on valjastettu niin kuin hyvään käyttöön yhdessä niin muusikoiden kanssa, niin sitten se on jees. Hyvä.
Kiitos. Sun kanssa on ollut oikein mukava jutella. Kiitos. Kiitos paljon.